Ei paralla taas kaikki on TCP täällä. Tervetuloa NHL 20 parin franchise mode Halifaxista. Ja tänään vuorossa konferenssifinaalit Buffalo Sabersia vastaan. 52 voittoa ottivat runkosarjassa. Mennään katsomaan, minkälainen joukkue Buffalo Sabers on kaudella 2028-2029. Buffalo näyttää seuraavanlaiselta. Ykköskenttä Jack Quinn, Tage Thompson, Dylan Cousins. Ihan järkyttävän kovaa. 92, 94, 93 overallin pelaajat. Kakkoskentässä Jeff Skinner, Matthew Savua ja Noah Östlundi. Sielläkin kaikki yli 90 ja Savua ja Skinnerhän oli tuolla Pistepörssin kärkipaikalla. Aika jännä, että Quinn Thompson Cousins ei ole niin hyvin pelannut kuin toi kakkosvit ja kolmosessa Isaac Rosen, Jack Benson, Proctor Poltapova. Sekin ihan järkyttävän kova kenttä. 8, 8, 8, 7, 8, overallit. Alexander Kisakova, Mike Amadio ja Jiri Kulic tuossa neloskentässä. Sekään ei ole huono vitja. Joukkue ei kyllä heikkene, kun mennään puolustukseen. Rasmus Dalin, Nikolas Pedan, ykköspari, Owen Power, Maxine Quenette, Kakkonen, Josh Mahura, Heiden maara Kolmonen. Ehkä, no, siellä on kaksi hyvää pakkia, Dalin ja Power. Muut on vähän heike, heike, heikompia. Mä sanon sitten, meillä on parempi puolustus jälleen kerran, mutta hyökkäys vastustajalla on kyllä vahva. Maalissa on Devon Levi ja Topias Leinonen on sitten kakkosveskari. on tuossa Levi todella, todella hyvää maalivahti näihin pudotuspeleihin, mutta onhan tuo hyökkäys arsenaali Buffalolla todella vahva. Meillä on paljon tekemistä. Meidän pitää ensinnäkin jompikumpi noista vierasmatsista heti voittaa, jos me meinataan edes jollain tasolla haastaa Buffaloa tuosta Stanley Cup-finaalipaikasta. Tänä vuonna se on lähempänä kuin koskaan. Mennään ensimmäiseen otteluun. Buffalon vieraaksi ja katsotaan, miten siinä tulee käymään. Ja täällä ollaan Buffalossa. Halifax heti saa ylivoimaa, ei onnistuta ja poltta Tekee 1-0 maalin Askaroville. JJ Peterka YV-maali tasoittaa matsin. Tärkeää saada meidän tuo ylivoima toimimaan, varsinkin näin vahvaa vastustajaa vastaan kuin Buffalo. Alivoima meillä on toiminut koko playoffien ajan todella, todella hyvin ylivoimaa ollut se, mikä on takuunno. Hyvin haastetaan. 1-1. 10-6 meille laukaukset ekassa erässä. Mennään toiseen. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Kolmas erä on se meidän koitinkivi. Se on ollut tämän sarjan ajan koko ajan haastavaa. Kun jälleen puretaan yksi buffalo ylivoima. Meille YVtä. Saataisiko toinen maali ylivoimalla? Ei saada tällä kertaa. Neljä minuuttia erää jäljellä yksi yksi lukemissa tasasta tiukkaa ja tasasta peliä. Nähdäänkö jatko herää heti tässä ensimmäisessä koitoksessa. Halifax on ollut hyvin pelissä, 22-16 laukaukset. Mennään kolmanteen erään, katsotaan kuka tekee aloitteen, kuka on se ratkaisija tähän matsiin. Buffalo ylivoimaa, kestetäänkö pitkään, saavat jauhaa, kestetään sieltä heti perään toinen ja Poltapov toinen maali tähän matsiin liikaa kun annetaan hyvälle joukkueelle ylivoimaan, niin ne ratkaisee sen kyllä. Ja niin kuin sanottua, kolmannet erät on ollut meille todella hankalia näissä sarjoissa. Mutta Kirill Martsenko tasoittaa peliin. Antaa vielä toivoja ottelun voitosta Halifaxille. Kuusi minuuttia jäljellä. Nähdäänkö jo heti ensimmäisessä pelissä jatkoerää. 31, 20. Ei, Quinton Masti. Ansang Hero number two. Kolme minuuttia aikaa. Buffalolla tasoittaa kaksi minuuttia minuutti. Pystyykö Buffalo tasoittaa matsin seitsemän sekuntia? Eikä pysty. Quinton Mastista tulee meille seuraava sankaritarina tähän sarjaan. Neljä minuuttia ennen tota, pelin loppua Masti kolmoskentän laiturin paikalle nostettiin, kun siellä oli tota, Logan O'Connor loukkaantuneena ja Masti tekee jo pelikevään kolmannen maalin. Tuo voiton Halifaxille. Oltiin hyvää kolmannessa eräässä, kolme tähteä, ketä siellä on, Poltapov totta kai kaksi maalia, Jaroslav Askaro kaksi päästettyä maalia, 32 torjunta 9,41 torjunta prosenttia, ja Masti totta kai voittomaali tonne, kuka oli meillä se, joka otti miinuksia tähän matsiin, Alexei Harli kaksi plussalla, Peterka Masti, Wolberg yhden plussalla, Peterson Makar, ainoat miinuksella olevat kaverit, Bot on taas syötön tuonne maaliin. Johnson Catton myös kerää lisää pisteitä. Makar 0 plus 0. 23.50 peliaikaa, yksi laukaus. Ei, ei kovin hyvä peli Makar Pettersson pakkiparilta, mutta tärkeintä on kuitenkin se, että me otetaan se voitto ensimmäistä ottelusta ja ryöstetään kotietu itsellemme. Mennään suoraan kakkosmatsiin, katsotaan miten siellä Halifaxin käy. Ja game 2 Buffalossa. Buffalolle heti ylivoima ottelu alkuun, mutta Bushar tekee Divon Liivaille 1-0. Halifax johtaa. Aika hienoa pelaamista. Turhan paljon annetaan kyllä ylivoimaa vastustajille näissä matseissa. Vaikka meidän alivoima on hyvä, niin tätä ei pystytä kestämään. Äh, kuin tekee yhteen, yhteen ylivoimalla. Ja ne on myös ensimmäisen erän loppulukemat. Meillä viisi laukausta, Buffalolla 14. Kertoo siitä, että paljon pelattiin meidän päässä. Paljon Buffalo ylivoimaa. Nyt ei saa mennä sinne jäähyboksiin istumaan, vaan pitäisi pysyä kentällä. Ja jälleen annetaan ylivoimaa. Kestetään tällä kertaa. Mikä kuormittaa kyllä sitten taas toisaalta meidän AV-pelaajia. Niin sitten se kostautui myös tasaa viisikoin. Minuutti, jälleen kerran kolmanteen erään tasatilanteessa 1-1. 24-14 Buffalolle. Miten käy tällä kertaa kolmannessa erässä? Ja sieltä Berkeley Catton pudotuspelien pistepörssin kärki naputtaa maalin, siirtää Halifaxin johtoon. Buffalolle jälleen pitkä YV tohon, eivät saa maalia aikaan sieltä. Halifax johtaa, mutta ei ihan enää. Matthew Savoie Tota, Buffalon parhaita pistemiehiä tähän pudotuspeli kevääseen tasoittaa peliin yhdeksän minuuttia jäljellä. Kuka ratkaisee peliin? Mennäänkö jatko erään? Viime matsissa ei menty, kun sieltä... Ku... No niin, eikä mennä tässäkään. Tate Thompson vie Buffalon johtoa ja annetaan vielä YV tuohon erään loppuun. Buffalo kääntää 2-0 tai 2-1 tappioaseman 3-2 voitoksi kolmannessa erässä ykköskenttä, kakkoskenttä sieltä maalit mieheen. Ja sarja on tasaan. Tate Thompson, Jack Quinn, 1 plus 1, Matua Savoa 1 plus 1, Tate Thompson maali, Buffalon kärkikentät herää. Ja me annetaan ihan liikaa ylivoimaa. Se on nyt ihan selkeitä. Meidän pitää pysyä boksista pois. Marchenko, Johnson, Busar plussalla. Pot Colesin, Berry, miinuksella. Ja Tää on toinen peli putkeen vissiinkin, kun tota, Makar ei tee pistettäkään. Kyllä. Keil pitää herätä. Me tarvitaan Keil tähän sarjaan. Maalivahteen. Askaru pelaa hyvä, hyvin. No, kolme päästettyä maalia, mutta silti 9,22 22 prosenttia. Me ei voida maalivahtia syyttää siitä, että me hävitään. Se on ylivoimaa, päästetään ihan liikaa vastustajaa pelaamaan. Mutta nyt siirrytään Halifaxiin, kaksi seuraavaa matsia kotiyleisö edessä. Jos me pelataan vieraissa näin hyvin, niin pystytäänkö me tuhoamaan Buffalo kotiareenalla? Mennään katsoa se seuraavaksi. Scotia Bank Centre on ääriään myöten täynnä Halifaxissa, kun tämä playoff kevään kolmas konferenssifinaalimatsi alkaa. Buffalossa pelattiin tosi hyvin pari matsia, vaikka toinen hävittiin. Ja Rod Whittaker ylivoimamaali, tärkeä YV-maali meille, mutta annetaan Buffalo jälleen ylivoimaa. Thomas Haali 2-0, Jeff Skinner kas, kaventaa kahteen yhteen. Ensimmäinen erä oli meidän erää 13-6 laukaukset, mutta vaan maalin johto. Vähän turhaa päästettiin tuota, maali Buffalolle tuohon. Toiseen erään Rod Bittaker, illan toinen maali kolmeen yhteen Halifaxille. Olin sanomassa, että toinen erää pitää olla siisti erä. Ja se on Ridley Gregg neljään yhteen. hattu hattutemppu viiteen yhteen. Halifax on vahva kotona. Me näytetään se taas Buffalolle. Jos me pystytään Buffalo tuhoamaan nä näissä meidän kotimatsissa tälleen, niin se kantaa pitkälle. Kahden erään jälkeen 5-1. Riittääkö se kolmannessa erässä? Buffalo ylivoimaa, 5 3 Ai jaa, ja Jeff Skinner tekee illan toisen ylivoimalla. No on vähän turhia. Pysytään sieltä boksista poissa, niin ei Buffalolle jää tilaa. Marchenko 6-2. Tämä ottelu pitäisi olla ratkennut 6-2 taululla. Pystytäänkö tekemään pari maalia vielä? Ei. Owen Power tekee 6-3. No nyt, nyt, menee, menee maali-ilotteluksi tämä matsi kahdeksan minuuttia jäljellä, pystytäänkö pitämään numerot selkeinä meille. Viisi minuuttia, jälleen buffalo ylivoimaa, älkää nyt päästäkö, ei sentään päästä, en sanokaan mitään, en sanokaan mitään, ei sentään päästetä taas yhtä ylivoimamaalia tohon. Pari turhaa ylivoimamaalia, mutta kumminkin 6-3 voitto. Hyvä, hyvä peli meiltä, mutta jälleen hävittiin tuo viimeinen erä mikä on huolestuttaa. Rotten neljä 4 tehopinnaa, Pöykli kättä 4 syöttöä, Marchenko 1 plus 2, ykköskenttä, palaa juurilleen, palaa tasolleen. Jos katsotaan tilastot, kuka oli siellä öö, tuota, plussalla, <coughs> Marcenko Marchenko, Katton, Björn, Food, Bouchard, Perro, Greg, Setterberg, Makar 2 syöttöä, vähän heräili sieltä, Podkolsin, Masti, Wolberg, Perry Johnson, Peterka miinuksella. Ai, ai, ai. Toi, toi. Miinukset ei tietenkään ole aina kivoja ja varsinkin jos sitten ne tulee samoille kavereille noin miinukset. Maalivahti Askarov 897 ei ihan niin hyvää esittämistä. Päästettiin kolme maalia toki jälleen tähänkin matsiin. Seuraava matsi pitää voittaa. Sitten ollaan hyvillä vesillä. Mennään katsomaan miten käy toisessa kotiottelussa. Toinen kotiottelu Halifaxissa, Buffalo tulee varmasti vahvasti tähän ja Jeri Kulic vie Buffalon 1-0 johtoon kolmella laukauksella maali. Se ei ole ikinä hyvää ottelun alku. Onneksi Keil Makar heräilee. Tekee yhteen yhteen, mutta annetaan jälleen Buffalo ylivoima. Saadaanko oma ylivoima toimimaan ja saadaan. Kiril Martsenko tekee Divan Livaille maali ja siirrytään 2-1 johtoon. Tärkeä ylivoima onnistuminen ja tärkeä Alivoima onnistuminen. 12-10 laukaukset Buffalolle, mutta me johetaan peliä 2-1. Nyt toiseen erään Hurlum hei meille. Pari maalia ei onnistu. Tate Thompson tasoittaa pelin kahteen kahteen. Ja Noah Östlund vie Buffalon 3-2 johtoon. Nyt pitää poikien herätä. Kyllä Rod Vittager ylivoimalla jälleen maali Anton Wolbergin 4-3. Pystytään kääntämään jälleen ottelu meidän eduksi ylivoimaa, pystyttäisikö tekee kolmas maali tähän iltaan, ei pystytä, kahden erän jälkeen, 4-3 Halifaksille, 27-17 laukaukset Buffalolle, Divon Livai ei ole pelannut Buffalomaalilla ollenkaan hyvin tässä matsissa, meillä on kumminkin Askarovi hyvin onnistunut, toki huolestuttava, että mekin päästetään noita maaleja paljon, ja Noa lyöstyy illan toinen, tasoittaa peli 4 neljään, neljään heti kolmannen erän alkuun, nyt me kaivataan jostain se voittomaali ja Rod Whitaker esittää parastaan. 5-4 Halifaxille 14 minuuttia aikaa. Buffalon kairaa tasoihin tämä matsi. Enää 10 minuuttia jäljellä. Ratkeeko tähän Rod Whitakerin maaliin tämä ottelu 7 minuuttia? Pystytäänkö kestää? Buffalolla on 40 laukausta tähän otteluun. Neljä minuuttia Kolme enää. Kestetäänkö loppuun asti? Kaksi minuuttia. Ja viimeinen minuutti. Ja peli on ohi. Buffalo on lyöty. Halifax voittaa 5-4. 43-28 laukaukset. Ei, ei mitenkään niin kuin maaginen esitys, mutta rotvitaker 2 plus 1 jälleen. Noah Östlund tekee Buffalolle kaksi maalia. Peterkka syöttää pari. hyvää matsi meiltä kumminkin. Pystytään se voitto kairaamaan. Vitaker Cat on miinuksella. Ei hyvää, vaikka Vitakerkin kolme pinnaa teki, niin silti miinuksella. Tietää, että ykkösvitja otti omiin niitä maaleja. Peterkka plus yksi, Wolveri plus yksi, Björnfurt plus yksi. Oliko joku, joka otti enemmän kuin miinus ykkösen? No ei. Toki toi nyt on tietenkin, että jos sä teet neli, kolme pinnaa, ja otat silti miinus ykköstä, ok. Siellä tuli, yksi pinna tuli ylivoimalle, joten kaksi maalia otti Vitagerin kenttä omiin. Askarov 43 laukausta, 39 torjunta, 907 torjunta prosentti. Se on kai ihan ok. Halifax johtaa sarjaa 3-1. Me ollaan voiton päässä Stanley Cup-finaaleista. Pystytäänkö tänä keväänä menemään sinne? Seuraava ottelu Buffalossa voi ratkaista jo sen. Mennään katsomaan, miten siinä käy. Kiipänk Centre Buffalossa. Kotijoukkue selkä seinää vasta, mutta annetaan heti jälleen ottelu alkuun pitkä ylivoima 5-3-5-4. Kestetään. Antaako se Halifaksille potkua tähän matsiin? Missä me voidaan ratkaista jo ensimmäinen, tai no ensimmäinen, ratkaista se, että mennään Stanley Cup finaaleihin. Buffalolla pari ylivoimaa tuohon ekaan erään 15 laukausta, mutta me kestetään. 0-0 taululla. Nyt toisessa erässä tarvitaan se maali meille. Tarvitaan se johto, että me ajetaan Buffalo vieläkin ahtaamalle. Ja sieltä se tulee. Ja kukaan muu kuin Rod Vitager. on ollut tässä sarjassa He, herra ja hidalko. Ai, ja Erasmus Dallin tasoittaa pelin ylivoimalla, mutta Quinton Masti. Ratkaiseeko Quinton Masti taas yhden matsin meille? Masti vie meidät 2-1 johtoon. Olipahan nosto meille tähän sarjaan. Tämä on oikeastaan jo viime sarjaan, kun Logan O'Connor Logan O'Connor on terveenä, mutta me jätettiin Quinton Masti pelaavaan kokoonpanoon, ja Quinton Masti on nyt tehnyt pari tärkeää maalia. Halifax johtaa kolmanteen erään mentäessä, ei oha enää. Jack Benson tekee kevään ensimmäisen meille YV. Pystyttäisikö tekemään maali ylivoimalla ja ratkaisemaan? Ei. 15 minuuttia. 2-2 taululla. Kuka on se, joka ratkaisee Halifaxille ylivoimaa? Nyt pitäisi saada ylivoima onnistumisia. Ei tälläkään kertaa Tuu Buffalo kestää. Buffalo ylivoimaa. Kahdeksan minuuttia peliä jäljellä. Halifax kestää senkin rynnistyksen Buffalolta. Viisi minuuttia. Mennäänkö ensimmäistä kertaa tässä sarjassa jatkoerään? Kolme minuuttia. Kaksi minuuttia. Meille ylivoima. Pystyttäisikö ratkaisee ottelu ihan viime sekunneilla? Ei jatkoerä kutsuu. Ensimmäistä kertaa tässä sarjassa ja se on katkaisupeli vielä. Mennään katsomaan, pystyykö Halifax kaatamaan Buffalon, Buffalon, omalla kotiareenalla vai mennäänkö game kutoseen. Tervetuloa Buffaloon, jatkoerä kutsuu tässä game vitosessa. Halifax Hounds johtaa sarjaa 3-1, mutta Buffalo hamuaa toista sarjan ottelun voittoa. Ja Tom Saali Peterkalle kiekko laitaa. Peterkka löytää Bot Johnsonilla paikka jo ratkaista ottelu. Aijaa äh, ja ajetaan laidassa selkään. Ja siitä tulee kampitusjäähy. Jeff Skinner jäähyboksiin. Halifaxille avautuu paikka ylivoimalla ratkaista ottelu. Mielestäni oli enemmänkin laita taklaus kyseessä kuin kampitus, mutta se Jeff Skinner lähtee istumaan jäähyä. Ja Halifax ylivoimaa, joka ei ole ollut niin tehokas tässä sarjassa. Tai näissä pudotuspeleissä ylipäätänsä. Vitager Marchenko Captain avaamaan tätä ylivoimaa. Buffalo kumminkin voittaa aloituksen. Daliin purkaa. Kiekko Petersonille. Marchenko kääntyy alueelle sisään. Marchenko pelaa keskelle. Vitagerilla paikka yrittää hakea vielä Captainia, vaikka oli itsellä paikka laukoja. Ja Devon Levi nappaa tämän torjunnan. Siinä oli paikka Vitakerilla. Miksi haki vielä Gatton ja Siihen ei saada koskaan vastausta. Mutta Halifax ylivoima jatkuu. Sama viisikko kentällä. Vitager aloittamaan. Vitager voittaa satanolla aloituksen. Pusarille Kiekko lämää ja Östlund blokkaa ja pystyy purkamaan Kiekon alueelta pois. Pusar. Marchenko. Marcenko alueelle löytää Vitakarin laidasta. Vitakar keskelle ja lähtee laukumaan. Kukaan ei mene kiekko se on vapaana päädyssä, kunnes Owen Power hakee sen ja purkaa. Laidan kautta Nova Östlundille. Östlund alueelta pois. Pusar. Marchenko. Marchenko alueelle. Pystyykö pitämään kiekon alueella? Pystyy. Löytää Kättönin laidasta. Kättön, kättön. alueelle. Sieltä laukaus ja siellä jälleen Diva Livalta. Hieno torjunta. Pettersson. Pusar lämää ja Devon liva torjuu jälleen. Pujar, laukauksia tulee vasemmalta ja oikealta, mutta menevät ohi. Ja Be Jackari Benson nostamaan Buffalo hyökkäystä alivoimalla. Kiekko päätyyn. Pusar löytää Marchenkon 2-1 Halifaxille. Ei, ei tuota tulosta, Dylan sen puolustaa loistavasti. Ajaa kiekon menetys Buffalo-alueelle. Whitaker puolustaa loistavasti. on Marchenko. Ykkös ylivoima jatkaa kentällä. Ai ai, mikä kiekon menetys jälleen kerran. Ja ai, pitkä juoksu päätyyn. Nyt pitäisi vaihtaa jo YV-viisikkoa, mutta Halifax ei jostain kumman syystä tee vaihtoja. Pettersson alueelle menettää kiekon. Sieltä tulee Kättonin taklaus. Kavanke Kwan, äh, Thompson kiekkoon pystyy purkamaan. Kiekko Petersonille Marsenko jälleen alueelle. Marsenko alueelle pelaa maali. se pelin Halifaxille. Halifax Hounds menee Stanley Cup-finaaleihin ja pudottaa kevään kovimman joukkueen Buffalo Sabresin 4-1-otteluvoitoin. Kirill Marchenko on sankari tässä ottelussa. Yllättävä laukaus etukulmasta yllättää. divon Levine ja Halifax Hounds pelaa tänä keväänä Stanley Cup-finaaleissa. Kuka astuu vastaan? mennään katsomaan se seuraavaksi, mutta Wade Johnson ei nosta pyttyä. Kättelyt vielä päälle, mennään studioon. Sieltä se tuli! Ja alaraidiasta näette samalla, että Arizona Coyotes voittaa Anna Ducksin 4 yksi otteluvoiton ja me kohdataan Arizona Stanley Cup-finaaleissa. Mennään päivällä eteenpäin, niin saadaan no playoff-kiekka ohi. Ja heti seuraavana päivänä, torstaina loppuu peli vapaa ja lauantaina jo ensimmäinen Stanley Cup-finaaliottelu siellä Arizonaa vastaan. 45 voitto Arizona, ja saadaan aloittaa kotona matsit, mikä on tosi hyvä juttu. Mutta mennään katsomaan vähän tilastoja tähän loppuun vielä. Ja kuten kaaviosta huomaatte, tosiaan 4-1 molemmat sarjat. Oikeastaan hyvä, on tasavahvaa, äh, niin kun, että molemmat joukkueet, on ihan yhtä freshina tai ihan yhtä ä, tota, väsyneenä tuohon sarjaan sitten lähössä. Mielenkiintoista nähdä, pystytäänkö kairaamaan Aritsanasta voittaa se ensimmäinen kappi Halifaxille. Jättäkää muuten kommentteihin alle, mitä mieltä olette, lopetetaanko sarja, jos voitetaan finaalit vai lähetäänkö, jatketaanko vielä. Mä ajattelisin niin, että me voitais jatkaa savee vielä, mutta tehdään sitä pikkasen erillä tavalla. Siirrettäisiin Halifaxi viikonloppuihin tehtäisiin aina yksi kaus per tuota, video ja katsotaan, pystytäänkö jatkamaan tota, dynastiaa ja sitten otetaan viikolle joku uusi franchise mode. Siinä meikäläisen ajatus, kertokaa itse kommenteissa mitä mieltä. Totta kai, jos ei sitä vielä tästäkään pystytä voittamaan, niin sitten ainakin katsotaan yksi kaus vielä ja yritetään pistää all in. Meillä on muutama pelaaja, jonka sopparit on siellä loppumassa, niin se voi vaikeuttaa tota rebuildia. Mutta katsotaan, miten käy. Mennään pelaajatilastoihin. Meidän joukkueen osalta Berkeley Cat on ollut kyllä kevään nimi. 9 plus 16, 25 pinnaa. Keilmakar Makar 21 pinnaa. Kirill Marchenko 10 maalia ja 10 syöttöä. Tosi hyvä pudotuspelikevät menossa. Ja Rod Vitaker totta kai viime sarjassa nosti osakkeitaan. 19 pinnaa, 10 maalia. Evan Bouchard 16 pinnaa tosi hyvää kans. JJ Peterka on ollut, ollut yllättävän hyvää. 11 pinnaa tähän kevääseen. Alexander Tepärilä myöskin 11 pinnaa. Ridley Craig neloskentästä 10 pinnaa. Ei moitteen sijaa. Sen sijaan Wyatt Johnson 10 pinnaa, miinus 6. Vas, äh, Vasili Potkolsin 9 pinnaa, miinus 3. Ja tosta puuttuu vielä Damian Perry, joka löytyy täältä. 8 pinnaa, miinus 9. Mä en tiedä, pitäisikö meidän tehdä kakkoskenttään jotain muutoksia, mutta kun se muut kentät toimii, ehkä tossa voisi olla, että Gabriel Bero nousi siihen kolmoskenttään tai kakkoskenttään, äh, tai sitten nostetaan Quinton Masti siihen kakkoskenttään Damian Perin tilalle. Damian Periltä ei, ei, ole ollut hyvä pudotuspeli kevät tämä. Äh, on myöskin kolmosesta ollut vähän hiljainen. Quinton Masti viisi pinnaa, neljä maalia, kymmenen matsin, aivan järkyttävän järkyttävän hyvää kevät Quintin Mastilta. Alex Ejevi pelaa hyvää pudotuspeli kevättä. Kolme pinnaa vi plus viisi sarakkeissa. Björn myöskin kolmessa pinnassa plus yksitoista. Elias Pettersson kaksi syöttöä plus viisi. Logan O'Connor lo yksi pinna minus yksi e e seitsemän matsiin. Ei ole ollut nyt pelaavassa kokoonpanossa. Eikä ole tai Chromiac myöskään, mutta kaiken kaikkiaan kaikki on pelannut mun mielestä todella todella hyvin. Puhumattakaan Jaroslav Askarovista, jolla 15 peliä 11 voittoa. 1-0 peli 9 2 0 2, 7, 2. Jos nämä ei ole pudotuspeli maalivahin statsit, niin ei sitten mitkään. Koko liikan osalta Thatcher Demko on paras maalivahti 9-23 torjuntaprosentillaan ja 2-34 päästettyjä maaleja. Ja Tatsen Demko tullaan kohtaamaan Stanley Cup finaaleissa Arizona maalivahtina. Askar on heti kakkosena siinä perässä. Jos katsotaan puolustajia, niin puolustajien pistepörssin ykkönen ja kakkonen tulee meiltä. Kale Makar, Ivan Bouchard. Anaheimin uh, Anaheim Jamie Dreisteli on kolmantena siellä. Buffalo Rasmus Dallin, uh, Bostonin Charlie McAvoy, Tampan Sergachev. Ja Arizona paras puolustaja on Victor Söderström, joka on yhdeksässä pinnassa siellä, mutta plus 13 kertoo siitä, että on puolustavampi puolustaja tuossa joukkuessa. Kenttäpelaajien osalta Berkeley Catton, äh, Keil Makar, Marchenko, meidän pelaajat valtaaton valtaa ton kärkikolmikon. Äh, Matthew Savua, Jeff Skinner on siinä sitten buffalomiehinä, kunnes tulee Rod Vitager meidän pelaajana. Ja Arizona Palas, paras on Dylan Kinter, 18 pinnaa, ei, ei, ei mitenkään ihmeellisesti ole tuohon pelannut. Seuraavaksi ne on siellä 17 pinnassa. No ei ihmeellisesti yli piste per peli molemmat on kaverit on pelannut. Niin todella hyvää pudotuspeli kevättä pelaa tuo kaksikko myöskin Arizonalle. Ja tosiaan Stanley Cup finaalit seuraavassa jaksossa. Jos ei muuta niin painakaa nyt sitä peukkua. Kertokaa kommenteissa mitä mieltä sarjasta. Mitä me jatketaan sarjaa, jos se Stanley Cup tulee tai jos sitä ei tule, niin nähdään ensi kerralla. Se on TCP täällä. Kiitti seurasta. Morjens!